on osoite. Nyt voit laittaa kotiin terveisiä, että ei siivota tänään. No hei, mä lasken teidät nyt sinne etsimään, että osaatte pois täältä, niin kivaa päivää. Kiitos. Joo, ja vielä tärkeämpi, että löydätte sitten takaisin tänne päivällä. 46. Jari-Matti Saarinen, Jarno Saarinen. Tavoitteena, että kunhan sais tuon iskän tuotua ehjänä maaliin tuo eka rallikuskille. Ja kaikki on rallissa hienoa. No, ojan kautta selvitty malli. No mutta hyvä oja. Oli, EK4 käytiin siinä yhdessä vasurissa. Ehkä 5 minuuttia meni aikaa, mutta onneksi oli katsojia sinne. He sit pääs auttaa. No niin, saitte jeesiä. Särkykö mitään? Joku siellä kilisee. Tää puoliko meni? Joo. Okay. Oltiin niinku tälleen kylällä. Joo. Oliko just silloin kun sato? Joo, siinä oli ihan aika paljon sellaista mutaa ja hirveä kerros ja sitten lähti uralta pois ja siellä oltiin. No niin, sehän se on sitten vaan kuule herra haltuu, kun se siitä lähtee. Niin no. Mites muuten päivä meni? Ihan kohtuullisen hyvin. Et tavoitteeseen päästiin eli maalis ollaan. No niin, hyvä. Mikäs on sitten seuraava plääni? Varmaan auton pesu. Aivan, niin. Kyllä. No joo, se on ihan totta, että kohtuullisesti on kura lentänyt. Mutta mites kisarintamalla? Siitä ei ole mitään tietoa vielä. No niin, siinä se varmaan pesteessä sitten selkiää, että mihin päin seuraavaksi ruvetaan lappua lyömään. Todennäköisesti. Hyvä. No niin, otellaan palkintojen jako. Yes.